lähtee edemään vaan. Tää on ihan tota noin niin samanlaisesti sit tulee tässä saadaan välimatka säädettyä ja toi tulee tohon ja painetaan tästä vipusta, niin se tärisyttää se siihen korkeuteen, mihin pitää tulla. Ja päälle tänne. Ja silloin kun tulee haula, niin tässä on tää tota, noin, harso päällä, niin me saadaan se harso tavallaan märäksi sillä sprinklerillä siihen. Eli sillä haetaan sitä, ja se haula tulee ihan varmana. Me ei voi jopa juhannuksena ollut haula. Sanotaan nyt, että jos sulla on hehtaarilohko ja kaikki on auki, että sä näet jo ympäri joka puolella, niin kyllä sieltä selvästä tuulevire tulee, että se menee, ja jos on hyvin. Kyllä mä olen sitä mieltä, että ne täytyy olla kaikki automatisoitu, eli kaikki lähtee kellokytkimeltä. Tässä pystytään nostamaan sitä ylöspäin. Tässä on näitä pelivaraa ja 5 tota, senttiä jatkossa. Joo, jatkossa on 5 senttiä. Että on 2,3 metriä on aina tuommoinen jänneväli. Se on 3 aina ja 3 tota mansikkaa ja 2 vadelmaa ja 2 pensasmustikkaa. Se on tää on semmosessa niinku sapluunaan tehty.